Hän on nimittäin perustanut Ruotsiin vuonna 2017 Alternativ för Sverige -puolueen, eli suomeksi vaihtoehto Ruotsille, joka ajaa Ruotsin EU-eroa, eli svexittiä. Tervetuloa, välkomna, Gustav. Kiitos, Suvi, hyvät ystävät. Kiitos kutsusta olla täällä Alternativ för Sverige -puolueen johtajana. Opiskelin Helsingissä muutama vuosi sitten ja opin silloin puhumaan jonkin verran suomea. Minulle, joo, koska maassa maan tavalla. Minulla on suuri kunnia pitää ensimmäinen puheeni suomeksi täällä Suomessa meidän suomalaiselle veljeskansallemme. Teidän kamppailun tavoite on sama kuin meidän, olla isäntänä omassa talossa. Nyt kun sekä Suomi että Ruotsi ovat olleet 25 vuotta jäsenänä EU:ssa, voivat kaikki selkeästi nähdä, että unioni kehittyi aivan muuksi kuin mitä valtaa pitävät lupasivat. EU-jäsenyyden myötä valta ja raha on siirtynyt Suomesta ja Ruotsista Brysseliin, mutta ei koskaan kansan tahton mukaisesti. Kaikki lupaukset on petetty. Suomessa ei ole ollut muita kansan äänestyksiä. Te ette saaneet äänestää markan katoamisesta. Ja sitten menetitte ei pelkästään valuutan, vaan myös hallinnan omasta rahapolitiikansa, jota sen sijaan ohjataan nyt Frankfurtista. Minun maani Ruotsi on pitänyt vain yhden kansan äänestyksen. Euron liittymisestä vuonna 2003, kun suuri enemmistö Ruotsin kansasta protestoi liittymistä vastaan ja kruunun puolesta. Siitä lähtien oma kansani ei ole saanut äänestää mistään. Ei Amsterdamin sopimuksesta, ei Nitsan sopimuksesta, ei Lissabonin sopimuksesta. Kaikki sopimuksia, jotka vahvistivat unionia ja heikensivät valtioita. Entä mitä olisi tapahtunut, jos olisimme äänestäneet vastaan? Ei mitään. Lissabonin sopimus oli ensin nimeltään EU:n perustuslaki. Mutta Ranska ja Hollanti äänestivät sitä vastaan kansan äänestyksessä vuonna 2005. Sopimuksen nimi vaihdettiin Lissabon-sopimukseksi. Kuitenkin sisältö oli sama, ja sitten Irlanti äänesti vastaan vuonna 2008. Mitä sitten tapahtui? Irlantilaiset saivat äänestää uudestaan, kunnes äänestivät sopimuksen puolesta. EU ei hyväksy tai ei halua ymmärtää, että ei tarkoita ei. Ja koska valtaa pitävät tietävät tämän, he eivät salli enää uusia kansanäänestyksiä. On vain liian kiusallista, kun kansa äänestää suurvaltasuunnitelmia vastaan, mutta siitä huolimatta ne kuitenkin toteutetaan. Siksi emme saa äänestää massiivisesta 750 miljardin euron velkapaketista.
joka kahlitsee lapsemme ja lapsen lapsemme. Jos saisimme äänestää, me äänestäisimme siitä vastaan. Meidän ainoa toivomme on nyt, että muut maat, Puola ja Unkari, pysäyttävät tämän paketin. Emme vielä tiedä, miten tulee käymään, mutta siitä riippumatta on väärin, että suomalaiset ja ruotsalaiset eivät saa päättää omista kohtaloistaan. Että meidän toivomme on muiden maiden johtajissa, jotka eivät ole meidän valitsemiamme. Se ei ole demokratia. Euroopan unionista tuli jotain ihan muuta kuin kauppa- ja yhteistyöunioni. Tänä päivänä EU haluaa koko ajan enemmän rahaa ja valtaa. Ei ole melkein mitään aluetta, jota EU ei sääntele. Tämä koskee ulkomaan politiikkaa, maaseutua, työmarkkinoita, metsästystä, ympäristöä ja energiaa, liikennettä, koulutusta, maanviljelyä, maahanmuuttoa. Kaikkia. He päättävät isoista asioista, mutta sääntelevät myös pienimpiäkin asioita. Mikään asia ei ole niin pieni, että siitä ei EU-byrokraatit haluaisi päättää. Esimerkiksi minkälainen on kurkku, kuinka suuria pitää mansikoiden olla. Yritys kieltää ruotsalaiset hapansilakat. Tai puulla lämmittämissä, ja he ovat jopa äänestäneet lakritsipiipujen kieltämisen puolesta. Unionilla on oma lippu, oma juhlapäivä. Sillä on oma hallitus, mutta he kutsuvat sitä komissioksi. Sillä on ministereitä, mutta heitä kutsutaan komissaareiksi. Sillä on viranomaisia ja virastoja. Niitä ovat myös luoneet EU-veron. Lapsikin voi ymmärtää, että EU on käytännössä liittovaltio tänä päivänä. Koska EU on valtio, jossa on satoja miljoonia kansalaisia valtavan isolla alueella, tarkoita se, että meidän maamme, Ruotsi ja Suomi, ovat mitätömiä ja täysin ilman vaikutusvaltaa, joiden ainoa tehtävä on olla estämättä suurvaltasuunnitelmia. Siksi meidän pääministerimme Stefan Löfven valitsi pettää oman kansansa. Ensin hän lupasi Ruotsin kansalle pysäyttää velkapaketin ja EU-verot. Mutta sitten hän meni Brysseliin ja allekirjoitti sopimuksen. Hänelle oli tärkeämpää olla ystävä Macronille ja Merkelille ja muille globalisteille kuin suojella Ruotsin kansan taloudellista vapautta. Meillä Ruotsi ja Suomi eivät ole mitätömmiä alueita. Nämä ovat meidän keskeiset paikat maailmassa. Ainoat maat, joihin perinteen mukaan meillä on oikeus. Nämä ovat meidän isänmaamme, joiden eteen esi-isämme ovat raataneet useita sukupolvia, myötä sekä vastoinkäymisissä. Täällä ovat meidän kotimme, meidän identiteetimme, meidän kulttuurimme. Täällä lepäävät esi-isämme ja täällä meidän lapsemme ja lapsen lapsemme tulee vartua.
Tuon teille tänään terveiset läntisestä naapurimaastanne, että nyt olemme aloittaneet Svexit-kampailun vakavissamme. EU-kritiikki oli kauan vahva Ruotsissa, mutta se on pitkän ajan kuluessa kadonnut yhteiskuntakeskustelusta, koska poliittinen ja mediaeliittimme on vaimentanut keskustelun. Miljoonat ruotsalaiset ovat tänä päivänä pettyneitä politiikoihinsa. Svexit-liikkeen vahvin ase on tietämys. Me emme pelkää nosta kissa pöydällä. Alternativ för Sverige on kiertänyt maita ja mantoja, kaupungeissa ja maaseudulla. Ja viestimme on valta takaisin Ruotsi irti EU:sta. Ja tämä asia etenee koko ajan juuri nyt, johtuen velkapakettista. Kampanjoimme tuhansilla lentolehtisillä lauseella ruotsiksi dags att lämna. Aika lähteä, joita jäsenemme jakavat ihmisten koteihin Ruotsissa. Yhä useammat ymmärtävät, että on olemassa vaihtoehto nykyiselle korruptoituneelle EU-yhteistyölle. Parempi eurooppalainen yhteistyö kunnioittaa jokaisen maan itsenäisyyttä ja keskittyy tärkeimpiin asioihin. Valtioiden välinen vapaaehtoisuus, ei ylivaltiollinen pakko, on luonnollinen tapa tehdä yhteistyötä, josta meidän maillamme on pitkä ja menestyksekäs historia. Meidän ei tarvitse kulkea Brysselin kautta. Jo pitkän aikaa ovat erät Euroopan menestyneimmistä maista Sveitsi ja Norja olet EU:n ulkopuolella. Iso-Britannia on nyt vapauttanut itsensä. Maa toisensa jälkeen tulee kulkemaan Iso-Britannian jalanjäljissä. Kysymys ei ole, tuleeko jokin maa vielä eroamaan, vaan koska se tapahtuu. Ongelmat alkavat olla akuutteja ja nyt on aika toimia. Ja meidän täytyy toimia siten kuin on moraalisesti oikein maallemme ja kansallemme. Jokaiselle suomalaiselle, också de svenskspråkiga, haluan kehottaa yhtenäisyyteen tässä tärkeässä asiassa. Puoluepolitiikka ja kielipolitiikka täytyy ohittaa, kun on kyse kohtalon kysymyksistä, kuten itsenäisyydestä. On kyse niin yksinkertaisesta asiasta, että maamme eivät ole vapaita niin kauan kuin valta on vieraissa käsissä. Lopetaan puheeni Suomen linnan perustajan Augustin Ehrensvärdin sanoilla, jotka hän antoi kirjoittaa graniitiin kuninkaan portille kehoituksena tuleville sukupolville, jonka merkityksen te suomalaiset olette niin monta kertaa historian aikana saaneet kokea. På svenska, eftervärd, stå här på egen botten och lita icke på främmande hjälp. Suomeksi, jälki maailma, seiso täällä omalla pohjalasi, äläkä luota vieraaseen apuun. Nyt jos koskaan on aika
muista nämä sanat. Itsenäisyys takaisin! Kiitos! Kiitos paljon! Iso kunnia! Moi! Lisää tavoin. Bra. Kiitos Gustav Kasselstrand hienosta puheesta.